Hyvää huomenta. Mä ajattelin tänään jonkin verran kuvailla teille. Mä heräsin tossa justiin kello jotain 8. Ja mulla olisi tässä jonkun verran töitä. Elikkä pitäisi pari heppaa ainakin tosta ommella. Ja sitten mulla olisi tossa parit postitettavat jutut, eli toi poni ja sitten toiselle lähtee 2 suitset. Niin ne pitäisi pakkailla. Ja mä varmaan vähän kertoilen tossa kuulumisia samalla kun mä teen, että minkä takia nyt on kesällä esimerkiksi tää videoiden tekotahti ollut taas vähän hitaampi. Ja videot on tosiaan aika lailla melkein jokainen vuoron perään myöhästynyt pikkasen. Mutta mä kertoilen siitä lisää nyt kun mä lähden ompelemaan. Elikkä mulla on tässä nyt tekeillä 2 myyntiheppaa, molemmat on karvakankaasta. Toinen on tällainen niin kuin vähän kiiltävämpi vaaleanruskea ja toinen tulee sitten tällaista harmahtavasta karvakankaasta. Joten ei muuta kuin lähdetään vaan ompelemaan niitä. Mä muutin vaihteeksi mun ompelupisteen nyt hetkeksi tähän niin kuin sohvapöydälle ihan vaan vaihtelun vuoksi. Joten tällä kertaa nyt sitten ommellaan tässä. Ja joo, mä laitan tähän ääniraidan nyt pyörimään videon päälle. Ja höpöttelen nyt pikkasen, että mitäs mä oon tänä kesänä tehnyt ja mitä mulla kuuluu. No joo, lähdetään vaikka siitä, mikä nyt on niinku se perimmäinen syy, mikä on rajoittanut muun muassa mun videoiden ja myös heppojen tekemistä. Niin tosiaan mähän opiskelen agrologiksi ammattikorkeakoulussa. Eli se on siis niin kuin luonnonvara, maatalousalan tällainen ammattikorkeakoulututkinto. Ja se kestää sen 3,5 vuotta. Että nyt niin kuin alkaa sitten viimeinen vuosi. Eli mulla on opinnot niin kuin tätä viimeistä erikoistumisharjoittelua ja sitten opinnäytetyötä vaille valmiita. Elikkä periaatteessa enää ei ole paljon jäljellä. Eli mulla jää nyt niin kuin syyskuulle pari päivää vielä tätä harjoittelua jäljelle. Sitten olisi niin kuin harjoittelu suoritettu. Ja mä kerron nyt vähän enemmän siitä tuossa hetken päästä. Mutta sitten syksyä talvi pitäisi keskittyä siihen opinnäytetyöhön. Mullahan ei vielä aihetta ole. Ja me ei oikeastaan niin olla mitään kunnollisia infoita, että tällä ei saatu siitä. Niin vaikka periaatteessa olisin voinut tässä samalla tänä kesänä harjoittelun kanssa tätä opinnäytetyötä aloittaa, niin se aloitus nyt menee tähän syksyyn. Ja tosiaan tuo erikoistumisharjoittelu, eli meille agrologeille kuuluu 2 harjoittelua. Ekan ja tokan opiskeluvuoden välissä siinä yleensä kesällä on ensimmäinen harjoittelu, maatilaharjoittelu. Se oli muistaakseni joku 90 työpäivää. Ja mä olin periaatteessa sen koko kesän 5 kuukautta silloin töissä. Sen ekan harvan olin tosiaan parissa navetassa töissä. Ja nyt sitten tää erikoistumisharjoittelu, niin tää on pikkasen lyhyempi 75 työpäivää. Eli käytännössä tehdään siis 75 kappaletta 8 tunnin pituisia työpäiviä, että saadaan se harjoittelu tehtyä. Ja mä valittiin mun erikoistumisharjoittelupaikaksi myös navetan tässä tapauksessa. Tosiaan lypsylehmän navetan. Koska siitä on mulle eniten hyötyä, mä tuun mahdollisesti jatkossa tekemään satunnaisia lomituksia. Ja nimenomaan lypsykorjanavetassa. Niin sen takia nyt valikoitu navetta tähän erikoistumisharjoitteluunkin. Vaikka yleensähän se on justiin joku suuntaudutaan niin kuin esimerkiksi talouspuoleen, että mennään tilitoimistoon tai sitten vaikka kaupan puoleen tai jotain tällaista. Mutta mä tykkään tosta käytännön työstä. Niin, valitsin myös tähän harjoitteluun sitten navetan. Ja tosiaan mä oon silloin, aloitinkohan mä jo maaliskuussa vai vasta huhtikuun puolella ton harjoittelun. Ei kun niin jo pääsiäisen jälkeen tosiaan aloitin harjoittelun siinä. Ja edelleen mennään syyskuulle nyt vielä 4 päivää, että tää elokuu tässä, kun mä tätä videota kuvaan, niin tää on vielä vapaa. No nyt on elokuun viimeinen päivä. Mutta tosiaan syyskuun puoleen väliin jäi vielä 4 päivää suoritettavaksi. Ja sen jälkeen olisi harjoittelu tehtynä. Ainut, että pitää sitten PowerPoint-esitys vielä tehdä kyseisestä tilasta, työpaikasta. Ja tehdä toi harjoittelutuntipäiväkirja loppuun. Mutta niissä ei ole kovin iso homma, ainakaan pitäisi olla. Ja sen jälkeen sitten tosiaan pitäisi sitä opinnäytetyötä alkaa miettimään. Tai on varma jo, niin kuin tuossa kun kuukausi vaihtuu. Mutta joo, ei sit opinnäytetyöstä nyt sen enempää. Eli tosiaan toi harjoittelu, niin mä olen harjoittelussa
Lapaton tilalla tuolla Savitaipaleella Etelä-Karjalassa. Eli tosiaan mähän asun Etelä-Pohjanmaalla Seinäjoella. Tästä on semmonen 4 tunnin ajomatka sinne. Ja mä oon siellä nyt ollut 1, 2, 3 viikon pätkiä aina töissä. Eli silloin kun siellä on tarvittu työvoimaa, mä oon niin kun tuurannut muun muassa kesälomia ja tälleen. Ja siellähän on noin 330 lehmää ja 250 nuorkarjaa, eli aika iso tila kyseessä. Niin siellä nyt on tosiaan navettahommia tehty. Ja no tietysti lypsytyö ja muu niin kuin eläintenhoitotyö on kuulunut mun työhön. Mutta sitten myös olen perehtynyt niin kuin muun muassa talouspuoleen ja muutenkin niin kuin tällaiseen lypsykarja- ja maatilayrittämiseen, hallintoon, talouteen, suunnitteluun, työnohjaukseen. Sitten tietysti karjan hedelmällisyyden hallintaan ja niin kuin tällaiseen terveydenhuoltoon kautta hyvinvointiin ja muutenkin silleen tosi monipuolisesti sen tilan arkeen, kun kyseessä on tosiaan erikoistumisharjoittelu. Ja olen kyllä oppinut ihan tosi paljon asioita. Tosi paljon on tullut niinku hyödyllisiä käytännön oppeja niinku jatkoa ajatellen. Mutta ei kai sen enempää nyt harjoittelusta. Se on tosiaan se, joka mun kesästä nyt on vienyt eniten aikaa. Eli siellä kun tehdään 2-osaista työpäivää, eli about aamulla se 5 tuntia vähintään ja sitten illalla 4 tuntia, jotta tulee 8 tunnin työpäivä, niin ei siinä ole hirveästi jäänyt aikaa sitten kepparihommille. Toki aina silloin, kun mulla nyt tässä kesällä oli tilari, niin se oli mulla niinku siellä mukana ja mä sitten pyrin sitä aina välillä tekemään. Ja sainkin ihan hyvällä aikataululla nyt tänä kesänä toteutettu noita tilareita, vaikka sinne tilaussivuillekin kirjoitin, että valmistumisaika saattaa olla 2 kuukautta, mutta kyllä niinku jopa yllättävän nopeasti, että ihan parissa viikossa, maksimissaan kuukaudessa sain ne hepat tehtyä, eli ihan niinku normivalmistusaika. Joten siitä on kyllä ihan tyytyväinen, että sain sitten niinkin niinku nopealla aikataululla tehtyä niitä heppoja töiden ohessa. Mutta tosiaan harjoittelu tässä päättyy ja opinnäytetyö nyt ei vie tosiaankaan täyttä työpäivää, eli 8 tuntia joka päivästä. Niin nyt mä pystyn sitten taas tuossa syyskuun 16. päivän jälkeen palailemaan täysin kepparihommiin. Elikkä tilareiden myytävien sun muiden tekemiseen ja myös pyrin tekemään videoita aktiivisemmin, mikäli vain suinkin mahdollista, ettei teidän tarvitse aina odotella jotain kuukautta siinä välissä. Motivaatiota mulla ainakin olisi videoiden tekemiseen, ne olisi tässä kesälläkin ollut, mutta se on vähän, että eihän mulla tuolla Savitaipaleella kun mulla on ollut, niin on mitään niin kuvattavaa ollut. Et mä oon siellä menen aamuvuoroon, sen jälkeen mä otan päikkärit, sitten syön jotain. Sitten ehkä on jaksanut hetken aikaa tehdä jotain koneella, pelata tai muuta. Ja sitten iltanavetelle. Ja sen jälkeen oikeastaan ei ole jaksanut tehdä mitään, että on ehkä katsonut telkkaria tai pelannut. Ja sitten nukkumaan. Että navetalle mennään aamu 5 ja illalla ollaan niin kuin siinä 7 maissa suunnilleen pois sieltä. Niin ehkä ihan ymmärrätte, että mulla ei ole siinä niin kuin ollut aikaa tai jaksamusta kuvata videoita. Vaan on sitten kuvaillut niitä, kun on ollut täällä Etelä-Pohjanmaalla kotona noita niin kuin väliviikkoja. Ja toki sitten on siellä töiden ohessa myös niin kuin editoinut noita videoita, mutta ei ole siellä niin kuin tullut mitään nyt kuvattua. Mä voisin toki laittaa joitain videoklippejä tähän nyt tuolta työharjoittelusta, kun siitä nyt kerran puhutaan, jotta näette pikkusen, että mitä mulle kesää nyt on kuulunut. Töiden ohessa nyt sitten ei olekaan ehtinyt tehdä paljon mitään. Mulla on välillä ollut näitä niin kuin vapaa-viikkoja, että mä oon sitten ollut täällä kotona. Koittanut ottaa silleen suht rauhallisesti ja vähän tehdä jotain juttuja. Olen vähän käynyt ajelemassa, katsomassa sukulaisia. Sitten viettänyt aikaa perheen kanssa ja tällaista. Nyt oltiin tällä viikonloppuna mökillä viettämässä mökkikauden päättäjäisiä ja semmoista. Noin molemmat hepat tuli nyt ommeltua. Kuten arvata saattaa, niin mun kesä on ollut aika työntäyteinen. Mutta sitten onneksi näillä vapaa-viikoilla on pystynyt aina silleen rentoutumaan kotona ja on ollut ihan kivaa tehdä kaikenlaista ja nähdä ihmisiä. Vaikka onhan tähän kesälle mahtunut yksi ei niin kiva asia myös. Elikkä osa varmaan muistaa tai tietää, että mulla oli poikakaveri. Mä oon siitä aina välillä täällä maininnut. Mutta tuossa heinäkuun alussa meidän suhde päättyi. Niin nyt on sitten taas pystynyt
niinku täysin uusin silmin katsoa tulevaisuutta ja miettiä, että mitä sitä oikein niinku haluukaan itselleen. Joten joo, siirrytään tästä vähän positiivisempiin aiheisiin taas. Niin joo, ja vielä tästä sohvapöydällä työskentelystä mainittakoon nyt sen verran, että mä oon miettinyt, että mä hommaan itselleni varmaan pelipöydän tai jonkinlaisen niin kuin työpöydän. Katsotaan, hommaanko tietokonetta sitten, niin kuin pöytäkonetta. Mutta joka tapauksessa varmaan keittiön pöydästä tuun sitten tekemään sen työpöydän itselleni. Koska varmaan jos hommaan uuden pöydän tuohon nurkkaan, niin se tulee olemaan todennäköisesti niin kuin pienempi kuin toi keittiön pöytä. Niin keittiön pöydällä joka tapauksessa olisi sitten helpompi niin kuin etenkin leikata kankaita. Siinä on enemmän tilaa. Mutta varmaan syyskuussa katson, että millaista pöytää hommaan. Siitä pöytäkoneesta muuten vielä, niin mainitsin tuossa, että pelailen aika paljon pelejä, jotta sitä varten hankkisin sitten pöytäkoneen. Mutta siis myös ehdottomasti niin kuin videoiden editointia varten. Kyllä mä nyt niin kuin tuon läppärillä pystyn ihan hyvin editoimaan, mutta välillä sitten se saattaa kaatua ja mut menee joku niin kuin 5-10 minuutin työ siinä hukkaan. Mutta onneksi siitä käy aika harvoin, jotta ihan nyt vielä ainakin toistaiseksi pärjään tuolla mun läppärilläkin niin kuin näiden videoiden editoinnissa. Mä voisin vielä vähän kertoilla, että mitä niin kuin mun arkeen kuuluu ja mitä suunnitelmia mulla nyt on tässä niin kuin harkan jälkeen. Kepparihommia palaan taas vähän aktiivisemmin tekemään. Elikkä tilareita teen aina siitä tahtia, kun niitä tulee. Tällä hetkellä mulla on jonossa 3 paikkaa, mutta varmaan sitten kun toi harkka nyt saadaan ihan kokonaan pois alta, niin ainakin yritän sellaista, että en pitäisi niin kuin jonoa ollenkaan, vaan että ottaisin koko ajan tilauksia sisään. Niitä nyt ei silleen ainakaan mitään älyttömiä määriä yleensäkään olisi tullut niin kuin per kuukausi. Ja kun tuun tosiaan olemaan aika paljon tässä kotosalla, niin mulla pitäisi hyvin olla aikaa sitten niin kuin ottaa koko ajan tilauksia vastaan ja sitten aina tehdä niitä sitä mukaan. Ja tietysti myyntiheppojen tekemisen pariin nyt palailen myös. Niitä olisi tarkoitus tehdä vähintään se 2 kuukaudessa. Tässä tosiaan nyt elokuun loppua eletään ja aloittelin tässä nyt 2 heppaa jo niin kuin ensi kuulle myytäviksi, eli syyskuulle. Nämä tulee varmaan syyskuun alussa tai puolivälissä myyntiin, eli todennäköisesti nämä on jo myynnissä silloin kun tämä video julkaistaan. Päätin tässä, että tiin vielä noille hepoille korvat tai ainakin niin kuin leikkaan noi palat valmiiksi. Mä ajattelin vaan, että mä kuvaan niin kuin nyt tän aamun, että mitä mä tässä teen. Mä käyn varmaan auton katsastamassa tänään ja muitakin tollaisia juoksevia asioita pitää tänään hoitaa. Mutta kuitenkin ajattelin, että pidän tällaisen niin kuin kuvausaamun, että kuvaan teille vähän videota. Myyntivarusteita mä oon saanut kesällä tehtyä yllättävän hyvin. Elikkä kun mulla on ollut näitä niin kuin vapaa-viikkoja tuolta harjoittelusta, niin silloin yleensä sen sijaan, että mä olisin aloittanut myyntiheppoja, koska ne on tietysti hevoset on työlämpiä, niin mä oon sen sijaan sitten tehnyt myyntiin jotain varusteita. Esimerkiksi mä oon tehnyt pyöräpunnuttuja riimunnaruja, sitten muutamia suitsia, enkkuja, hannoverilaisia sun muita. Ja tästä nyt eteenpäin niin tarkoitus on pitää myös noissa myyntivarusteiden tekemisessä sama tahti yllä. Ja jos teille muuten tulee mieleen jotain, että haluaisitte tai tarvitte hepoille jotain varusteita ja haluaisitte niitä multa sitten ostaa, voitte aina ehdotella, että mitä mä tekisin seuraavaksi myyntiin. Mä pyrin aina tekemään silleen, että jos mulla on hirveän paljon vaikka just riimuja tai riimunnaruja myynnissä, niin sit mä teen jotain muuta. Et esimerkiksi teen suitsia, mitä mä nyt oon tehnyt, jotta pyrin aina tekemään sellaisia niin kuin varusteita, mitä mulla ei ole jo myynnissä. Ja muuten mä oon nyt vähän laskenut hintoja myyntisivuilla. Siellä on vielä muutamat suht vanhat, oisko tuossa niin kuin vuoden alussa tehdyt jutut myynnissä. Niin ne on nyt tosi halvalla siellä. Mä halusin niin kuin noita vanhemmasta päästä ensin myydä pois ennen kuin sitten tähän taas lisää. Mutta toki siis, vaikka saisin niitä myytyä, niin teen koko ajan niin kuin lisää uusia varusteita. Ja sit jos siellä on niin kuin just kauemmin joku
tuote myynnissä, niin siitä aina sitä mukaan lasken hintaa, mitä kauemmin se siellä on. Eli kannattaa tosiaan niitä mun myyntisivuja aina välillä seurailla. Nehän löytyy siis Shiero Hobby Horses-sivustolta ja linkit löytyy aina tuolta videon kuvauksesta. Että sieltä pääsee ihan suoraan linkkiä klikkaamalla myyntisivuille. Mulla olisi nyt pyrkimyksenä, että mulla olisi niin kun siellä myyntisivuilla koko ajan myös jotain tarvikkeita myynnissä. Esimerkiksi justiin kankaita. Sitten mulla on noita klipsuja, solkia jonkun verran, rinkuloita on vähän joka koossa. Sitten on esimerkiksi strasseja, timanttiketjuja ja niinku tällaisia materiaaleja, mitä usein multa kysytään, että mistä sä ostat ja mistä niitä löytää, niin sen sijaan, että teidän pitäisi 5 vuotta kierrellä eri kauppoja ja kirpputoreja ja kaikkia, niin pystytte menemään sinne mun myyntisivulla ja sieltä sitten ostamaan. Ettei tarvii niinku 10 eri verkkokaupasta ostaa aina. Eli mähän on noita mun tarvikkeita useamman vuoden keräillyt. Ja siis niitä on niin monesta eri paikasta, että totesin, että haluan teidän elämää pikkusen helpottaa, että kokoon sitten yhteen paikkaan, eli sinne mun myyntisivuille samaan paikkaan useampia eri niin kuin perustarvikkeita, kuten niitä solkia ja klipsuja, rinkuloita, kankaita sun muita. Ja muun muassa nailonia, tekonahkaa, kaikkea tollaista varusteiden tekotarviketta on myös myynnissä. Ja jos teille tulee mieleen vielä jotain just kepparin tekotarvikkeita tai varusteiden tekemiseen liittyen jotain mitä tarvitte, niin kertokaa asiasta mulle. Niin mä katson, että pystyisinkö mä sitten hommaamaan niitä myyntiin tonne mun niin myyntisivulle. Tosiaan oon tässä nyt kesän aikana pikkasen laajentanut toimintaa, että just myyn niin kuin kankaita ja muitakin niin kuin materiaaleja enemmän. Ja ainakin tähän mennessä oon todennut, että on ilmeisesti ollut hyödyllistä ja ehdottomasti aion myös niin kuin jatkaa ja laajentaa vielä enemmän. Mitähän muuta sitten kertois? Tosiaan mä teen välillä tonne blogiin noita niin kuin kuulumispostauksia, jossa kertoilen sit just näistä kaikista asioista, mitä mä nyt oon tässä videolla puhunut, esimerkiksi tuosta harjoittelusta sun muusta. Niin ajattelin, että vois nyt välillä niin kuin videomuotoonkin kertoilla pikkusen enemmän, että mitäs mulle nyt oikein kuuluu ja miten elämässä menee. Mutta kertokaapas teidän mielipide, että tykkäättekö tällaisesta enemmän niin kuin höpöttelyvideosta, jos mä kerron vaikka kuulumisia. Mä oon tässä vähän miettinyt, että miten mä saisin niin kuin vaihtelua mun kanavalle, kun nythän on aika pitkälti vaan ollut tutoriaaleja, sit maideita ja niin kuin noita work with meitä. Niin oon miettinyt, että miten mä saisin vähän enemmän niin kuin vaihtelua. Niin yksi vaihtoehto voisi olla tällaiset höpöttelyvideot. Ja ne vois olla ihan tällaisia kuulumisvideoita tai sit ihan jostain aiheesta. Jos teille tulee jotain aiheita mieleen, mistä haluaisitte mun puhua, niin sanokaa ihmeessä. Mä pistän tosiaan aina kaikki videoehdotukset sun muut ylös. Ja haluaisin tosiaan tehdä sellaista sisältöä, mitä te myös haluatte sitten niin kuin katsoa ja kuunnella. Mutta eiköhän tässä tullut nyt käytyä aika hyvin läpi kaikki tämänhetkiset jutut, mitä mun elämässä on meneillään ja mitä mun arkeen kuuluu. En malttaisi odottaa, että harkka loppuu ja pääsen taas täysillä näihin kepparihommiin kiinni. Onneksi ei ole enää hirveän montaa päivää siihen. Joo, mä tosiaan kiinnittelen nämä korvat nyt nuppineuloilla ja sitten ompelen sen jälkeen kiinni. Mä just söin tossa vähäsen ja vaihdoin vaatteet jo. Mä lähden tosiaan katsastaan sen auton heti tämän jälkeen, kun mä saan nämä korvat kiinni. Eiköhän siinä ollut tarpeeksi höpöttelyä tällä erää. Ja mä lopettelen nyt nämä aamuhommat tähän. Kello tuleekin sopivasti justiin 12. Ja kuten näkyy, niin tässä ompelen vielä noita heppojen korvia kiinni, vaikka ajattelin, että en sitä tänään tee. Mutta kuitenkin jäi tossa sen verran aikaa, että päätin sitten ommella myös ne kiinni. Sen pidemmittä puheitta. Kiitos, jos jaksoit katsoa ja kuunnella. Musta oli ainakin kiva istua välillä tälleen kameran ääreen höpöttelemään mun kuulumisia. Samalla kun tässä nyt aamusta teen vähän töitä. Ja juu, eipä kai muuta. Joten ensi videoon. Hei hei!